Tervetuloa ensimmäisen Action-jakson pariin. Tammikuun Action-jaksossa meillä on vieraana Pepon jalkapallojoukkueen pelaajia sekä ensimmäiseksi tietysti lähdetään heidän yhteistyökumppanin Stadiumin luokse hakemaan kunnon varusteet meikäläisen jalkaan, kun lähdetään futisreeneihin. Tuolla Arttu Kotanen odottelee meitä tuolla futisosastolla. Käydään tutustua Arttuun tuolla Stadiumin. Hän on siellä töissä. Sen jälkeen lähdetään vähän Vismaaraan ja testaamaan, miten meikäläisellä tarttuu koppi tuolla futisreeneissä. Ja muuta kuin tervetuloa mukaan. Moro! Morjesta! Täältä löytyy Arttu Kotanen. Peppo on vasen pakki, eikö näin? Kyllä, kyllä. Sä oot täällä Stadiumilla töissä. Minkälaista täällä on ollut? Joo, nyt on tässä 3 kuukautta Abateralla ollut duuni. Sitten on kauden jälkeen jäi sitten tänne näin. Ihan mukavalta tuntunut kyllä niin kuin tähän mennessä. Sellaista aika omanlaista hommaa, että kuitenkin tykkää urheilusta, tietää aika monesta lajista, niin ollut kyllä ihan lepposa. Hyvä. Lähdetään hiukan tosiaan sinne aamureeneihin. Jätkät on siellä vetää aamureeneihin, mutta me mennään vähän niin kuin jälkiaamureeneihin. Niin meikälän tarvitsisi kengät sinne mukaan, niin minkälaisia kenkiä nykypäivänä? Mikä on tullut kaiken maailman tosiaan sukkamalleja nykyään myynnissä, niin kerro vähän niistä. Mikä näette funktio, kun näin on tehty? No käydään kattoo. Elikkä tosiaan näissä nykypäivän jostain syystä siis löytyy näitä monestakin kengästä sukallista mallia. Nikella on, siitä Adidaksen löytyy ja Pumakin on sitten vähän tällaista taas niinku välimalli. Että onko tuo nyt sitten sukkamalli vai ei, että tuollaisella pienellä varrella löytyy. Se on, en tiedä onko se jollain tavalla tyylihommia sitten tietty, että se tukisi tavallaan sitä nilkkaa ja muuta niinku paremmin. Joo. Paremmin sellainen sukallinen versio, mutta se nyt on sitten, että mistä kukaankin pelaaja tykkää. Että osa tykkää siitä ja oikeastaan osa sitä inhoa täysin. Käytät se itse En käytä itse sukkamallia. Okei. Okay. Mutta tuossa yhdessä mallissahan ei olisi nauhoja. Että miten se pysyy jalassa? Se on tehty niin tiukaksi, että näistä tulee yleensä tällaisissa malleissa, missä ei ole tätä itse nauhaa ollenkaan, niin siinä tulee sellainen kenkälusiikka. Okay. Se on niin jämähkä, niin kuin jo laittaa jalka, että saa sitä periaatteessa vetämällä ollenkaan jalka. Se pitää kenkälusiikalla vääntää siihen, mutta kyllä niin kuin yllättävän hyvin on niin kuin pitänyt vaikka niin kuin käyttää sitä kenkäs muotoutua, mutta ei se siltikään niin kuin löysty. Löysty, että se on sellaista joustavaa materiaalia, mikä sit kuitenkin puristuu aika hyvin siihen. Joo. Siihen Nyt me mennään tietysti talvi ja me mennään sinne Visma-areenalle, missä on siis tekonurmi. Mikä sellaiset selkeästi nähdään, että tuossa on erilaisia niitä nappiskuvioita niiden pohjassa. Nyt kun mennään tekonurmelle, niin pitääkö siihen niinku valita tietynlainen kenkämalli? Tai jos pelataan kesällä niin luonnonurmella, niin minkälainen siinä pitäisi olla se? Joo, tosiaan näitä nastoja löytyy hyvinkin erilaisia. Tässä niin kuin esimerkiksi hyllys löytyy ihan niin kuin tällaista periaatteessa puhasta nurminasta. Joo. Tämäkään ei ole ihan näistä tehdään monessa mallissa nykypäivänä, että se on vähän niin kuin periaatteessa puolivälin niin kuin nasta, että se pystyt pelaamaan nurmella sekä tekiksellä. Se on sellainen hybridimalli. Niin, se on sellainen hybridimalli, mikä osuu niin kuin sen näkee tuossa napipohjasta, että niin kuin tällaiset, mitkä on tällaisia suht teräviä, ne on tavallaan niin kuin sitä nurmelle tarkoitettu nasta. Okay. Ja toi, mikä on tuollainen periaatteessa pyöristetty vähän, niin se sitten antaa periksi periaatteessa, että se ei tekonurmella ota niin kovin kiinni. Joo. Sitten tietty niin kuin tekonurmelle on myös erikseen ihan täysin tehty tällainen AG, missä on sitten enemmän nappeja, ne on pyöreät, että se ei tarraa siihen niin kuin
nurmea lähellekään niin tiukasti kuin toi. Okay. Niin estää sit noita kaiken näköisiä polvivammoja, jalkavammoja, mitä nyt ylipäätään saattaa tulla. Joo. Sellaisista. Sitten toki tällainen ihan niin kuin vielä pelistyminen turfi löytyy. Nykyisin on kyllä niin kuin vähemmän käytetty. Okay. Et toi on tullut toi malli, tai ton malli ja toisen malli noit nappeja, niin niitä melkein enemmän jengille menee. Siis tämä vaikuttaa meikäläisen futiksen uran päättymisestä jo. Ja me oli 17 silloin, kun Rakunoissa lopetin, niin miten se vaikuttaa niin pelaajan näkökulmasta niin esimerkiksi tämä kengän jäykkyys tässä? Vaikuttaako se siihen, että onko nämä niin osa jäykempiä tai osa pehmeämpiä? On ne. Kyllä ne on tehty siis ihan selkeästi niin kuin sekin, että niin kuin nopeit ns. Puhutaan niin kuin nopeista kengistä, jos joku pelaaja käyttää sellaisia niin kuin oikeasti, että se tykkää jäykistä kengistä. Joo. Niin kyllä niissä on se pohja esimerkiksi niin kuin jäykistetty ihan huomattavasti verrattuna osaa kengistä. Esimerkiksi tuossa, kun käydään kohta katsomaan noit, mitä meillä tuossa laatikossa on, niin siinä huomaa selkeä ero esimerkiksi niissä kahdessa kengässä. Että se toinen on, niinku, se on oikeasti aika tosi jäykkä se pohja. Joo. Pohja, niin se nyt on tietty sit jossain käännöksissä tai jossain niinpä. Tällaisista tavallaan sit sellainen niinku jämäkämpi. No se on tällainen tulennopea vasen pakki, vähintään 100 metrin piirikunnalliset ennätykset on Hanskassa, niin kumpaa se itse käytät? Kyllä mä käytän itse sellaista aika jämäkkää kyllä. Itse tykkään siitä, että se on niinku sellainen, että vähänkään jos niinku löystyy kenkä, niin kyllä mä sitten melkein otan niinku mieluummin uuden. Okay. Uuden sitten, että niinku ei tykkää yhtään sellaisen löysällä pelaata. Sitten taas moni sanoo, että niinku, et kenkä koi on ihan viimeisen päälle rikki ja rupeaa olemaan sellainen ihan lerppy, niin sanoo, että se on vasta parhaimmassa kunnossa. Kuinka monta kenkäparia menee kaudessa? No se riippuu tosi paljon niinku varmaan pelaajasta, vähän sit niinku pelityylistä just, että niinku, et mitä siinä kengässä menee rikki. Mulla on silleen suht aggressiivinen itsellään se tavallaan askel. Aggressiivinen liike. Niin se, mullahan joo kyllä sieltä sisältä aika usein okay. Niinku menee puhki ne kengät. Et semmonen niinku kyllä sellaiset kolmet kengät niinku menee keskimäärin kaudessa. Okei. Okay. No hei, lähdetään tutkailemaan. Tässä oli muutama kenkämalli, ilmeisesti meikäläisen valmiina. Vähän etukäteen tehtiin niin sanotusti tutkimustyötä. Kengä koko 44, niin joo. Peponkin yhteistyökumppani Adidas täällä. Niin kiitos heille. Kopamalliset kengät. Mitäs näistä voi kertoa? Onko tämä tällainen hybridimalli juurikin? Tämä on ihan puhas FG-malli niin kuin nurmelle. Okay. Nurmelle, että se saattaa näyttää, se on eri merkeissä, just voi olla, että ne napit ne tekee vähän niin kuin periaatteessa eri tavalla. Okay. Tavalla, mutta niin kuin, siis tämä on, toki ikinä sitä nyt ei pidä sanoa, että tällaisella kengillä, että se voi lähteä tekoon nurmelle niin kuin pelaamaan. Monikin niin kuin esimerkiksi pelaajista, niin ei niillä ole ollenkaan tekonurmikenkiä välttämättä erikseen. Et moni sanoo, että ne ei tykkää sit niistä pyöreistä napeista. Niin näilläkin niinku ihan siellä pystyy painamaan, mutta sitten myöskin menee nurmelle niinku ihan täysin. Et sinne niinku lähinnä tarkoitettu. Toi. Mitä muuta tuossa nyt? Tässä on hyvin jäykkä tämä. Se on suht jäykkä, joo, on. Sitten kun katsotaan tuosta, jos katsotaan kohta toista mallia vertaa sitä, niin se on niinku vielä tavallaan pohjaltaan jäykempi kuin tämä. Okay. Tämä on tällainen aika niinku jalkaa istuva, suht mukava kenkä pitäisi olla, että katsotaan miten se käy. Ja tää on niinku ihan kunnon nahkakenkä sitten. Joo. Et se siinä on ero sitten taas tollaiseen niinku synteettiseen kenkään. Meillähän on tulossa laukaisukiso, niin katsotaan miten me käy tuon Vismarenalle. Niin. Tää on tänne. Se on sisällä. Ei oo. Siinä nahkaa plääkää jalka. Tuossa pitää sit tosi aina muistaa ottaa huomioon se että niinku oikeasti näihin futiskenkiin niin sitä perinteistä niinku kasvuvaraa, jos niinku vertaa miettii vaikka junnuja tai muita ketkä kenkiä jostain ja jalka kasvaa. Niin sitä ei kyllä niinku ihan hirveästi ei pysty tuossa futiskengässä niin, miettimään. Kyllä se pitää olla aika napakka kuitenkin. Pitää. Kyllä se suorituskyky sit hävii siinä niinku sen jälkeen samaa tietä. Niinpä. Miten se tuntuu se niinku koolta
No, joo, siis minulla on yhdet adiakset aikaisemmin. Ja ne on 4-4, niin tota... Niin sit mulla on nyt vähän paksumpi sukka. Joo. Niin tota, tää on just sellainen napakka. Tosi hyvä tuntuu. Olisiko näillä niinku maaleja? Voitais näillä tota äijän siinä vetokisassa? Ei, en usko, että noilla voittaa vielä. Noi on vähän tollaset niinku keskikentä taiturikengät. Ei helvetti. Sitä on ihan vähän. Toki ei tässä nyt laitapakkikaan itse tarvii sanoa, että on niinku ihan hirveästi tullut noita maaleja tehtyä, mut tota... Alkuhan se on napakka, niin kuin joka tapauksessa nuo kengäthän niin. Nyt on alku, kun ne on muotoiltu, niin ainahan on napakat. Niin kuin, et sekin itselläkin, kun uudet kengät tulee, niin kyllä siinä niin kuin kolmeen kareen, niin kyllä siinä... Meneekö se niin kuin sisään ajaessa? Kyllä se menee ihan täysin. Kyllä siinä saa niin kuin vähän purra hammasta, kun niitä pitää, mutta kyllä ne sitten siitä tota, niin... Sitä on hyvä. On sellaista, niin kuin vois pelata. Kyllä nämä vois... Nää vois pelata, kun altist ottaa tuon normaali sukaan, niin oikein hyvältä tuntuu. Joo. Eikä vissiin se olisi nyt näin, että lähettävä testaa tota. Niin. Kyllähän se pitää käydä, tota koeajamassa pystyy sanomaan, niinpä, minkälaiset ne sit on. Kentällä se paremmin tietää. Niinpä. Hei, me löydettiin täältä nyt meikäläiselle kengät. Arttu lähtee hyppää niin sanotusti jousille. Lähdetään seuraavaksi tuonne Visma Areenaan kohti testaamaan, tota, miten meikäläisellä koppi tarttuu näiden kaikkien vuosien jälkeen. Ja tuossa matkan varrella vähän kysellään Artulta muun muassa hänen, miten hän on päätynyt jalkapalloilijaksi ja mitä kaikkea tässä matkan varrella tullut muuta harrasteltua. Niin tota, pysykää mukana tähän väliin, ei muuta kuin vähän kaupallisia tiedotteita sitten. Lähdetään kohti Visma Areenaa. Kengät on mukana ilmeisesti. Toi mukaan. Pitäis olla mukaan. Lähdetään kohti reenejä tästä näin. Tota, hirveästi kolaroida täällä. Stadionin liike löytyy siis Iso-Kristinasta. Jos ei ole joku ei sitä tiedä, niin voitte käydä sieltä hakemassa omat kengät. Mut tota, puhutaan Arttu vähän aikaa sinusta. Olet siis alun perin tota Imatralta lähtöisin. Kaikki kovat urheilijat tuntuu tulevan Imatralta. Niin tota, mikä sinut sinä valitsee jalkapallo omaksi lajikseen? Tota, toi on itse asiassa aika hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Tullut kyllä niin kuin junnun aika monta lajia harrastettu. Et tota, oikeastaan futiksa ja jääkiekko aloitin silloin aikanaan samaan aikaan nuoren pelaamaan, en tarkkaan muista, oliko 5-6-vuotiaan varmaankin aika lailla. Sitten se lätkä oli siinä niin kuin futiksen rinnalla oikeastaan niin kuin pisite, että sen sitten, olisiko me sitten niin kuin yläasteelle mennessä sen lätkä siinä lopetellut. Siihen ehkä nyt ei oikeastaan mitään ihan hirveän tarkkaan oikeasti syytä edes ollut, että minkä takia se sitten jäi pois. Siinä vaiheessa vaan rupesi tulee rajat vastaan, että ei riitä kahteen lajin aika. Että niin kuin Pasi Rautiasta lainata, niin riittääkö taso? Niin, riittääkö taso? Sekin voi olla, että ei välttämättä molempi ei sitten olisi riittänyt, niin, mutta et siis lähinnä se, että ei aika riittänyt. Sitten tota, no siinä ohella sit jatkoi futista, mutta se futiksen ohella sitten ei kyllä niin kuin edelleen sellaista vähän niin kuin tukevia lajeja periaatteessa. Et siinä oli telinen voimistelu. Itsellä jonkun verran kanssa mukana. Se on hemmetin hyvä monipuolinen laji. On. Se oli kyllä, se oli niin kuin silleen, että se oli siinä tavallaan tukemassa sitä futista. Että ei nyt tietenkään missään kisassa käynyt tai muuta, mutta niin kuin ylipäätään kävi reenaamassa pari kertaa viikkoa sitä ja muuten, niin se oli kyllä ihan hyvä siinä mielessä. Sitten tota,
sitten jossain vaiheessa vähän niin kuin puolivahingossa tuli se yleisurheilukin siihen sit mun matkaa kuitenkin. Kuitenkin vielä siinä 16-vuotiaana. Joo. Et tota... Niin me kuuli tota tutkiva journalistiosasto tota selvitti, että täällä on jotain ihan niin kuin, tai vähintään piirikunnallisia ennätyksiä. Onko siis satasen vai 200 metriä vai mitä? Niin? 200 metrillä on joo tota 17-vuotiaatte toi piiriennätys. Okei. Okay. Piiriennätys silloin. No 17 kesällä juoksi itse asiassa tuossa Kimpisessä vielä sen, sen piiriennätyksen. Se on 22.06. No se on aika kova vuotti, koska mitäs se tota Usain Bolt juoksee? Joku 19? 19. Kyllä siinä vähän on matkaa vielä, sanotaan näin, ettei se ihan... On, kyllä siinä olisi pitänyt varmaan reinata vielä muutama vuosi, jos olisi meidän. Varmaan ihan loppuikä ei olisi ihan riittänyt. Niinpä. Mut ei. Mut kyllähän siis, jos otetaan tähän Usain Bolttiinkin, niin kyllä siinä miehellä oli nämä välitykset aika kunnossa. Että joo. Oli niin pituutta ja raajan niin mittasuhteet oli aika mintis. On. Eikä se. Kyllä se on ihan omissa väärässä, ei sitä tarvi tota miettiä. Mutta se, sinä olet välillä käynyt myös tuolla Turussa. Sinulla oli siis Interin kanssa sopimus. Kerro siitä. Joo, siis silloin se taisi olla itse asiassa just samaa vuotta silloin 2017, joo. Kun silloin juoksinkin vielä niin sitten sen tota kauden päätteeksi sai sitten tota Interin kanssa sen sopimuksen ja lähi sitten, olisiko se marraskuuta ollut sitten niin kuin 2017, muuti sinne. Joo. Sinne reena oli siellä niiden mukana ja Suomen kappia pelasin muutama peli silloin tota siinä liigajoukkojen messissä, sitten kävin siinä Interin A mukaan tota pelaan noita SM-karsintoja ja muita ja joo. Sitten tota niin kesää kohden niin tuli ajankohtaisesti se, että missä niinku pelaa, että se oli siinä mielessä huono mikä Interissä oli silloin tilanne, että tota niillä ei ollut niinku kakkosjoukkuetta korkeammalla kuin kolmosdivaarissa. Ei ollut akatemian joukkuetta. Niin, että periaatteessa ei ollut sellaista, että se niinku olevina oli siellä se akatemian joukko, mutta siihen ei sitten ollut niinku oikein panostettu kunnolla. Okay. Niin sitten kuitenkin kokee, että kyllä siinä piti niinku jotain muuta divarista kuitenkin pelaa kuin kolmosta jäädä sinne vääntää. Sitten tota lainasopimuksen Pepo ja tuli kesäksi takaisin tänne niinku 2018 kaudelle pelaamaan. Ja sitten tota no sitten se kesän jälkeen sit pohdittiin taas sitä, että niinku, et se oli tosiaan se 1+1. Oli niinku optiolla se toinen vuosi, sitten pohdittiin, että et lähteekö sinne enää takaisin vai tekeekö niinku jotain muuta. Et miettii muita pelikuvia ja tällaisia. Sit tultiin siihen päätökseen, että jäädään nyt vielä tänne ja sai käytyä koulu sit siinä vaiheessa pois. Siellä Turussa itse ei kerännyt kyllä hirveästi niinku koulua käymään. Joo. Käymään, niin siinä oli periaatteessa se itse sen tarina, mutta oli sen opettavainen sekin 17-vuotiaan kuitenkin muuttaa sinne. Niinpä. Ja vähän nähdä, niin kuin, mitä se toiminta on niin kuin Veikkausliiga. Kyllä. Seurassa, että se on ihan mutta kyllä ne kaikki kokemukset kasvattaa, niin kyllä niistä jotain tarttuu niin kuin aina mukaan. Tarttuu. Ei se siinä. Mutta nyt voi sanoa, että eteläkarjalaisen jalkapallon iloksi Pepo nousi tietysti sarja tuolla, eikö se Ropsin luopunut sarjapaikasta ykkösessä? Joo. Niin sanotusti Pepo lunastaa sitten ykkösen paikan ensi kaudeksi. Minkälaisia ajatuksia ensi kesä 2022 herättää? Varmaan jonkinnäköinen innostus ainakin jätkillä on. No on joo. Kyllä se ennen kaikkea niinku hieno homma. Et kyllä siitä on niinku pitkään puhuttu, että Etelä-Karjalan jalkapallo, että kyllä tänne pitäisi niinku ykkösen seura saada. Joo. Saada ja niinku, mitä itsekin tuossa sanoin, ennen kuin se toi sarjapaikka varmistui silloin, kun sopimuksen tein, niin että se on vaan ihan fakta, että tämän kokoisessa kaupungissa mun mielestä ykkösen seura pitää olla. Mm. Jos miettii Suomen muit ykkösen seuraa, minkä kokoisista kaupungeista ne tulee, niin. Siellä on sellaisia oikeasti kyliäkin aika monta, missä niitä seuroja on. Se nyt on ennen kaikkea niinku hieno homma. Mm. Ja kyllä se nyt pelaajan herättää. On se
aina kuitenkin hieno pelata täysin valtakunnallista sarjaa ja nähdään vähän sieltä, mihin ne rahkeet sit niinku riittää itse yksilönä ja joukkueena. Mitkä on niinku, no tietysti te nyt eletään vasta tammikuuta, niin te ette varmaan hirveästi, ja joukkueen reenit alkoi vasta ihan muutama päivä sitten, niin ette varmaan hirveästi kerennyt vielä joukkueen kanssa mitään suuria tavoitteita asettaa, mutta mitkä niin kuin, miten näet, miten Pepo, mitkä on niin kuin minimitavoite omasta näkökulmasta? Varmaan joukkueen tasolla ette ole varmaan keskustellut, korjaus. Joo, no joo, ei ole vielä. Miten, mikä on oma tuntuma, että mikä on sellainen, niin kuin, mihin voi olla tyytyväinen? Niin joukkueen tasolla kuin oman pelisuhteen? No kyllä oma pelisuhteen, niin että huomaa, että pystyy sillä tasolla pelaamaan ja oletankin, että pitäisi pystyä kyllä pelaamaan, jos normaalisti kausi menee ja kunnos pysyy. Se on ehkä itsellään se, että peliaika saa ja saa niin kuin autettua joukkuetta siinä hommassa. Joo. Se on niin kuin ehkä omat tavoitteet. Joukkueena nyt niin ihan se minimitavoite on niin kuin se, että oikeasti sarjassa niin kuin säilyttää se sarjan paikka, koska se on tärkeät kuitenkin siinä mielessä, että monet saattaa käydä sitä, jos joku jengi nousee sarjanporrasta ylemmäksi, niin helposti tulee seuraavan vuonna alas. Siis se katkee tavallaan se. Niin sehän on pahinta, niin kuin, sanotaan tuolla vaikka, no vaikka Valioliigassa Norwich, joka niin kuin rimpuilee siellä. Kyllä. Niin kuin, se sellainen hissi, että päästäisiin tietyllä tavalla siitä niin kuin hissijoukkueen asetelmasta. Kyllä. Koska se on niin kuin pahinta. Mutta tietyllä tavalla kilpaurheilu kuuluu se. Meidän toisaalta vielä, niin kuin, no Suomessa on tietysti esimerkkejä sarjoista, mitkä on suljettuja sarjoja, mutta kun kilpaurheiluun kuuluu se kilpailu, kyllä, niin se on niin kuin pitkässä juoksussa ainut keino niin kuin kehittää tietysti niitä seuroja, taustoja, pelaajia ja muuta. Et jos ei sitä vielä vaan uhkaa siitä putoamisesta ole tai sitä niin kuin alhaat ylöspäin mentäessä sitä niin kuin mahdollisuutta nousta, niin jos ne häviää, niin sitten se niin kuin se vaan näivittyy valitettavasti. Kyllä se vähän niin jo. Kyllä se on vähän niin kuin just niin kuin suljetussarjasta puhuttaisiin. Niin onhan siinä esimerkiksi SM-liigassa tällä hetkellä, niin on se vähän kurja se tilanne siinä mielessä. On, valitettavasti. Mutta ei mennä siihen. Ei mennä siihen. Se ei ole meidän päättävissä. Se ei ole. Antaa viisaampia siitä. Mutta se on totta. Tietysti itsekin, jos miettii näin niin Pepon näkökulmasta, niin tietysti se minimi on ehdottomasti siis säilyttää sarjapaikka ensi kaudella. Kyllä. Totta kai, jos sieltä jotain tulee muuta niin sanotusti, vaikka pääsisi jatkopeleihin ja muihin, niin totta kai hemmetin hyvää, mutta kyllähän ehdottomasti tietyllä tavalla se urheilussa harvoin tulee pikavoittoja. Se on lottovoittoja. Näinpä. Kyllä se niinku pitkäjänteisen työn tuloksena Pepokin varmaan, jos tekee asioita oikein, niin taustojen suhteen kuin urheilujohtamisen suhteen ja niin kuin harjoittelusuhteen ja taloudenpidon suhteen ja markkinoinnin suhteen, niin kyllä varmaan jollain aika jänteellä mahdollisesti jopa Veikkausliigassa. Kyllä, ei sitä ei koskaan tiedä. Nimenomaan se on just se pitkäjänteinen duuni, mikä siinä sitten kantaa loppupeleissä kuitenkin. Mutta samahan se on niin kuin pelaajan näkökulma. On. Tietysti jollakin on niin kuin, toivottavasti pitkä ura jalkapallon eessä. Mutta tietyllä tavalla se pohjatyö, varsinkin näinkin raassa lajissa, sanotaan jalkapallo, 90 minuuttia. Siinä pystyt, sanotaan, että maksimissaan täydellä teholla ehkä 2 peliä viikossa vetää. Kyllä. Joo, niin kyllä se vaatii vaan niin peruskuntoa siinä. Joo. Sitä se on. Et joo, ei se, kyllä se sen verran raju on, että niinku, ei siinä pysty. Kyllä se, no 2 peliä on melkein, siihen 7 päivää oikeasti, niin kyllä siinä rupeaa olla siinä vaiheessa niin jalat jo. Ihan vaan pelkästään on niin kipeätkin, että niin, se niin kuin, ei vaan onnistu. Se on vaan fysiologisesti siis mahdotonta pelata. Varsinkin silleen, että jos mennään ehjänä pysyä. Kyllä. Sä voit höntsäillä, mutta sit on eri asia höntsäillä, kun pelata sitten niin täysiä. Ja kun tuollainen tulee nopea vasen pakki siellä, niin. Hakee niitä nousuja sieltä laajasta välillä. Ei osaa säästellä jalkoja. Niin. Hölmö kun on, jollain se pitää korvata silloin. Niinpä. Se on just näin. No nyt sä oot siis tuolla stadionilla hommissa. Tietysti Suomessa on vain muutama oikeastaan sarja, tietysti Veikkausliiga ja Jääkiekko SM-liiga, missä on ammattilaissarjoja. Niin
työnantaja varmaan aika myönteisesti suhtautuu siihen, että pystyy yhdistämään sitten tämän pelaamisen ja työn tekemisen stadionilla. Joo, siis toi oli, on niinku ollut itsellään periaatteessa jo niinku pitkään niinku mietinnässä se, että kuitenkin stadiumi on todella iso sponsori Pepolle. Mm. Pepolle ja tekee niinku tiivistä yhteistyötä Pepon kanssa. Niin tuntui silleen jo muutenkin niinku luontaiselta ylipäätään, että on niinku ollut stadiumikaan yhteyksissä, on ollut Team Salesi, Oro ja Antikaan paljon yhteyksissä, on hoitanut noit niinku kentän ulkopuolisia asioita jo muutenkin, niin tuntui silleen luontaiselta se periaatteessa, että niinku tulee sitten siihen hommiin. Ja totta kai stadiumi ymmärtää, siellä on kuitenkin sellaista urheilupuolella tietämystä aika paljon. Niinpä. Niin ymmärtää sitäkin urheilijan näkökantaa periaatteessa siihen, että miten pystyy joustamaan tietyistä työvuoroista ja tällaisista. Ja sitten kun sen on itse niin alussa lähti periaatteessa sanonut, että mikä se tilanne on, on että niin kuin, silloin kun periaatteessa harjoitukset on ja pelit on, niin kyllä siellä olisi melkein niin kuin oltava. Mm. Oltava niin, ja todellakin kyllä tulee vastaan, niin kuin, että sen suhteen ei ole mitään ongelmaa. Olen kyllä tykännyt siitä ja helppo olla niin kuin yhteyksissä. Se on monella Suomessa, niin, niin kuin tuossa nopeasti stadionilla sitä speksattiin, niin monessakin urheilulajissa se, että tietyllä se vaatimustaso, puhutaan vaikka jääkiekon mestiksessä tai no aika moni mestiksen joukkue on melkein ammattilaisia, mutta jostain jalkapallon ykkösessä, salibändiliigassa, lentopallossa, korisliigassa, siellä on joitain just pelaajia, jotka käytännössä niin kuin joutuu hakemaan kompromissia sen työnteon ja sen pelaamisen välillä, että aina sellaista kompromissia hakemista. On, sitä se on. Mutta hyvä, että löytyy tällaisia loistavia yhteistyökumppaneita. On, nimenomaan. Sitten mutta se on tietyllä tavalla, se on myös hyvä, että on sitten niinku pelaamisen ohella sit sellaista niinku muutakin toimintaa, ettei se ole pelkkää jalkapalloa. Joo, on se. On nimenomaan, se on hyvä vastapaino myös niinku sille. Ettei ole vatijumissa. Niin, ja sit niinku näkee tavallaan se toisen puolekin, että on se sitten helpompi niinku jäädä, jos et oikeasti mitään muuta tekisi kuin niinku pelaisi vaikka. Niin sitten kun se peliura loppuu, niin kyllä sun on helpompi jäädä sit tekemään niinku jo muitakin hommia, kun sä oot periaatteessa kokenut vähän sen niinku toisen puolekin siitä elämässä kuin pelkästään urheilu. Että sitä periaatteessa sitä on pitänyt myöskin aina tärkeä sen jalkapallon ohjelma. No kohta ollaan Visma-areenalla, niin ainakin tietysti eka voi sanoa, että meidän pitää pakko ottaa pikku alkulämmittelyt, koska kylmiltä voi sanoa, ei yhtään. Ei meidän tarvitse lähteä, se on ihan. Täällä kuitenkin, ulkona on -6 astetta pakkasta, niin katsotaan paljon sisällä on varmaan ehkä maksimissaan -5. Joo, se on saa nähdä, miten on laittanut voi kuitenkin aamureen, niin tosiaan pyörähtänyt tunnin verran, että miten on laittanut halliin hönkää siellä, mutta ei se niinku lämmiseen ole, se on ihan varma. Alkulämpimät ja sitten erilaisia kisoja, skaboja, katsotaan. Se on kuitenkin vasen pakki ja vasen jalkainen todennäköisesti. Joo. Meikäläinen on myös vasuri, niin katsotaan, miten meidän kunnon knuckleballit osuu sen verkot perälle. Sittenhän se on niinku suoraan verrannut. Kyllä. Ollaan tasavertaisessa asemassa, niin. Molemmat on vasureja. Mutta melko lailla. Tähän väliin niin käydään mainoksien kautta kohti Visma-areenaa. Täällä on talvi. Joo, se on futiskeli. No niin, lähtee reenaan.
vittu, äijä painaa alakulmaa. Annetaan vähän aikaa. Laitetaan tuohon niinku käsiä ihanne korkeudelle vettä. Save, what a save. Ai! Ai. Mitä takia? Vasennetaan kuu. Ei nous. Joo! En meikä ihan vielä veikkaa se ikään, saatikä ykkösen pääse näin näytöön kyllä. Kokeillaan sama. Joo! No niin! Sain kiinni! Mitä helvettiä? Helvettiä, se muutti suuntaan juttu 3 metriä ennen. On sä jo hyppinyt nyt riittävästi. No niin, anna sinulta. Ei tarvi ottaa. No, emme ensimmäiset 10. Saa vissiin yhden kiinni niistä. Olisi vielä vähän tekemistä, mutta Vittumaisia noin ammattilaisten laukaukset. Tää viimeinen knuckleball melkein osuu päässä. No niin, nyt on alkulämpät lämmitelty, et käydä kisaamaan. Seuraavaksi rankkarikisa. Meikällä ei kyllä siinä ihan hirveesti chanceja oo, mutta mitkä olis järkevät säännöt, että me saatais tästä tasaa vaikka kiinni. Me ollaan saatana paljon tästä metriä. Mitä meillä on? 9,5. Niin. 9,5 aborttirallaa. Otetaan myös, jos me viides vedosta otetaan, niin tehdään tällainen reilu diili, että meikäläinen upottaa kaikki 5, niin me voita. Joo. Jos on ohi, yli tai torjut, niin mikä on panos? Äijälle voit. Mikä on panos? Saat itse päättää. Sä saat päättää itse. Jaa. Tää 20, niin 20 burpeita, eli niitä. Joo, yleisliikkeet. Näitä. No niin. 20. Eli meikäläisen pitää nyt ottaa vähintään 1 kiinni. Lähetään siitä. Tää hanskat kireelle. Voi katsoa. Ei se tehnyt helpoksi itsellekään. Voi katsoa hidastuksista sitten, että siinä on se virhemarginaali kuitenkin Lomo laittaa ohi. Tulee voitto, nyt tulee voitto. Yleensä meikäläinen on aika hyvä näissä ollut. Ikinä en ole vielä pilkkuvastuut saanut. En tiedä minkä takia, niinku, viime vuonnakin Suomen Cupin supotettiin kuitenkin 100% sisään. Ois valmis? Valmis. Kala! Sinne päikää. Aloitti aika varmalla. No joo, se oli aika. Hitto kun hämmää, kun no, aina, jokainen on melkein ollut oikea jalkainen, joka, ketä vastaa. Niin, se on paha. Valmis. Aa. Toinen. Ai! Nääkeli! Meidän se säikäyttä. Toi näin lähellä. Meidän se säikäyttä. Kyllä se haisto sinne. Saatana. Vielä ollaan mukana. Tää kolmas kuppu, niin sit ollaan yli puolen väliin. Sitten niin ei oo enää hätääkään. Tää pitää vaan nyt laittaa. Tää pitää laittaa. Tulee. Vittu! Onpa helppo, onpa helppo. Kyllä se... Mä ajattelin, että kyllä me laitan kaikki tonne vasemmalle. Ei se uskalla enää ottaa sinne. Mieskö me miettii, että voiko... Vähän niin kuin KPSS. Voiko tulla kivi 3 kertaa putkea aloitus? Ei, me ajattelin, kato... Mä ajattelin, että meillä on tuo 3 niin ihan vaan täysin kesken, mutta mä ajattelin, että emme kehtä. Se, kun sitä kun ei kerkeä väistää, niin se on lärvis sitten. Joo. Ei mitään. Suorittaa meikäläinen ranku. Suorittaa hei. Noniin, 20. 20, on tehdä. 1, 2, 3. Tässä luulen, että tässä päästään aamu helposti, kun ei käynyt aamureenes. Toisin perin. 20 minutes later. 20, hyvä.
En ole yleensä tottunut, että häviää näitä haasteita, niin en ole hävinnyt nytkään. Mutta seuraavaksi otetaan ylärimakissa. Otetaan molemmille 5 palloa, eikö? Joo. Niin kerätään pallot. Siinä väliin te voitte käydä mainoksilla. Me kasataan pallot. No niin, tervetuloa takaisin mainostauon aikana. Niin Jyry kokoontui ja muutettiin sääntöjä sen verran ylärimakisaa varten. Eli molemmilla on yhteensä 6 palloa. 2 palloa puolessa kentässä, 2 palloa tässä varttikentässä sekä 2 palloa sitten tuossa noin 16 metrissä. Ja ylärimaa pitää osua. Arttu, kerro panos. Eli siis säännöt yksinkertaisesti pitää osua ylärimaa, kumpi saa enemmän, niin se on voittaa. Häviää ja sitten joutuu suorittamaan tai tekee mitä tahansa. Me nyt joku keksi täältä nopeasti. Jatketaan me tuolla niinku kuntopiirin pohjalla. Se on hyvä, se on hemmetin hyvä. Eikö se ole? Pysyy niinku... Sano liike. Mennään ihan perus punnerruksiin. Selvä. Perus punnerruksiin. 20. Selvä. Pysytään siinä. Mennäänkö tämän? Tsemppiä laukauksiin. Kumpi aloittaa? Otetaanko KPS, kumpi aloittaa? Joo, otetaan vaan. Se on heti Tässä on se edu, kun pääsee katsomaan, että mihin niinku... Niinpä. No mikä on tuulisuunta? Niin joo. Okei, KPS yhdestä poikki. Kumpi aloittaa? Voittaja saa niinku päättää niinkö? Joo, voittaja saa päättää. Okei. Aloittaako sitä vai? Okei. Kivi, paperi, sakset. Aloita. Tästä tulee pelkkää ällää tähän mennessä. Eli ylärimaa pitää osua. Ylärimaa on tarkoitus. Saat se ilmasta tonne asti ja sitten lähdetään siitä. Se on. Sen näkee varmaan eka kunnin jälkeen. Noniin. Yleensä niin kuin näet ja voit. Me laitan Oliks tää taltioitu täällä? Me voidaan laittaa Janne Muhlille tryout tarjouksen. Me voi tulla teidän reenistä oikeesti. Jos meikä vie tänne, niin vasemman pakin paikka on uhattuna. Ennen kuin tosi pelit alkaa, niin meikäläisen kivo sopimus, että pistää purkua, jos 3-0 häviää. Tälle revitään vaan. Joo, ei sitä ei tule tapahtua nyt. No niin. Anna mennä. Vaan tässä nyt heti ensimmäinenkin lisämään tuonne. Yli jo. No niin. Ei ole herkkyyttä. Banne buippo, ylärima. Kato. Watch and learn. Nolla kautta yksi, molemmat. Vajaa. Nyt se osuu, nyt tulee. Hyvä näkyy. Yläkulma, hei. Aika ovella. No niin, mennään siis lähemmäs. Chanssit vaan. Todennäköisyydet paranee koko ajan. Kyllä. No niin, annaan mennä. Nyt pitää ihan viimeistä osua. No, annetaan vähän vastapuolelle paine. Nyt olisi kyllä syytä se äijä osuassa. Ei sinne päin. Se osuu, nyt osuu. Ei jumalauta, kun lähtee yli. Katsotaan nyt. Herran jestas. Onko? On! Ykkönen siitä. Mikä on vastaus? Ylärimaa. Sitten laittaa kunnon moukari. No en miettä. Ei saatana. Vähän tuollais Klugle-oloa. Niin oli. Itse mä en tullut tänne häviämään, saakeli.
nyt kun näistä laitetaan toinen sisään, niin tää on melkein sinetöity, mie sanoo. Niinpä. Mie sanoo, että... Kyllä se on tää. Oi pers. Tää pallo ratkaisee tän kilpailun. Tää pitää olla aika chippi. Siis tää pallo niinkö? Tää laukaus. Tää laukaus. Tää ratkaisu. Tää pitää olla aika chippi. No, on tulla. Ei tommonen. Ihan karme. Se oli kyllä ihan kaamea suoritus. Ei tolla kyllä kuumennä. Ei mennä. Voisiko tää nyt mennä tuonne ylärimaan? No menet. Antokin voimalla. Mun piti laittaa vähän jotain yrittää. Kyllä tässä pitää saada nyt. Mä eikä tasoittaa vikalle, koska tää ei nyt mene. Hei. Paine alle pitää suoriutua. Anna mennä. Silloin on yleensä oltu. Ei vittu. Säälittävää. Se on niin se osa. Se menee. Mennään niinku äkki kuolemaan tässä, jos tää osuu. Se menee. Tää on niinku sudden death. Ja ota vähän kevyempi. Ota vähän kevyempi. Paljon 20. 20 punnerusta. Huono oli suorittaminen meikäläisilläkin, mutta tämä silti piti ottaa. Kyllä se rinta käy missä maassakin. Monta on? Seitoi! Yes. Ai. Onko niin sanottu 1-1? Nyt on 1-1 isot. Eli nyt seuraavaksi vapparikisa. Otetaan tuolta niin sanotusti muuri tuohon eteen. Ja otetaanko 3 laukausta? Otetaan 3. 3 laukausta ja tota... Mikä se on? Koska täältä jos lauko, niin pitää sun tuonne niinku sivuverkkoon periaatteessa. Sivuverkko ylös. Sivuverkko ylös, eli vasen yläkin. Periaatteessa varsin niin. Noniin. Kyllä se on helpompi, me kuitenkin vasemmalla molemmat latoa tuolla noin. Niin Hyvä. Ja kun te katsoo vaikka kaupallisia tiedotteita, me viritään vapari kisaa. Mitä kun hengestä kuitenkin 20 punnista. Vapari kisa käyntiin, niin käykää te katsoo kaupallisia tiedotteita. Me jatketaan kohta hetken kuluttua. No niin, nyt ollaan vapparikisassa. Molemmilla on 3 palloa. Ja ollaan matkaa maalista noin sanotaan 25 metriä, aika lähellä. Laukaisu kulma näyttää täältä, jos kameramies tulee tänne taakse. Ja tästä niin tarkoituksena saada tuonne vasempaan yläkulmaan tuonne sivuverkkoon. Maali ja tämä pienmaali tässä eessä niin kuin edustaa muuria, joka on niin sanotusti etutolpassa kiinni, niin isot voitot on 1-1, eli tämä ratkaisee. Ja mikä se on nyt panoksena? Nyt on häviäjällä taas niin kortti tähän. No katsotaan se. Nyt on isot on 1-1, niin katsotaan se kisan jälkeen. Sitten saa määrittää se, että mitä joutuu tekemään. Okei. No niin, tehdään sille. Eli 3 laukosta. Jos äijä aloitti. Jos minä aloitan nyt. No niin. Lähetä siitä. Tehdään näin. Mä sitko vetää kiertelevän ja ihan tuollaisen kunnon moukarin. Kyllä meillä hakee sitä sisäkiertelä. Tuolla kohdalla siihen palloon, jos on kiva, niinpä, kiva osuma. Niin. No niin. Watch and learn. Tuolla on sivuverkko. Pitäisikö me laittaa kuiski? Me laitetaan se Cristiano Ronaldo-tyyppisen tähän. Hän laittaakin ihan suora vauhti. Ihan suora vauhti. No niin. Tuonne vasen yläkulma. Suora vauhti. Se on rohkea hakua. Vähän nousi. Aika hyvä oli. Vähän nousi. Me lähdetään tällaisen lyhyen vauhti taktiikalla. Vähän erilaisella. Tuonne se pitäisi kilautua. Niin se pitäisi. Katsotaan. Piti. Katsotaan tosta. Jai.
Pitäisikö... Ei ihan kohtes. Ei. Olisi hyvä näköinen, että vaihtaisi omaa taktiikkaa. No minä yritän. Katsotaan, mitä tästä tulee. Ai jumala, se on ihan... Vahtia se kulma. Se on... Joo, hei. Voi olla tytöllä, se oli sitä samaa seinällä. Se oli vähän kuin meikäläisen salibändiuran aikana laukauksesta. Olen tyytyväinen, kun ne oli samaa seinällä. Joo. Ei tässä voi kyllä viimeisen pallon varaan mun mielestä. Ei pysty kyllä jättämään. Kyllä se pitää nyt laittaa. Kyllä se on nyt se aika. Noniin. Se niin tullut. Vaikea se ei pitäisi olla. Give it to me. Jumakkeen tässä toi olisi mennyt. Niin. Läheltä se liippaa. Mä suoraan vaan. Tää olin. Mä en tullut tänne häviämään. Laittakaa mua! En tiedä, mikä tässä riittää tässä vaiheessa kisaa voittaa, kun yhtään palloa ja maalisi. Pitäis meikäläisen syöttää se tonne noin vai? Jos se tämän maalin pitää, sit tulee yhden jatkot. Joo, niin tulee. Tää on ihan parssi. Eli ei... Se on kaksi napsua. No, mutta pitikö mennä maaliin vai tohon sivuverkkoon? Kysymys kuuluu, jos sä teet vaan maalin, mutta puhuttiin sivuverkkoon. No, katsotaan. Mut kyllä me sen sinne nyt laitetaan. No yritä sellainen niin tosissaan. Se on ihan pari napsua vaan oikealle, niin se on siinä. Kyllä me sen laitan nyt tonne. No, sivuverkossa se ei oo, mutta hyvä se oli. No, hyvä se oli. Sovitaan tota... Otetaan me vielä tota äkkikuolema. Otetaan äkkikuolema. Jää vähän hampaa, kun on meikällä se viimeinen kuiskitus. Joo, ei sitä voi tuohon jättää. Se oli ihan farsti se meikällä se laukaus, se viimeinen. Tähän voi päättää tätä. Niin tota... Tuonne sivuverkkoon. Ai, tää ei oo kyllä sun rokilla. Noniin. Iko! Hyvä kierre, se oli siinäkin. Sivuverkossa ei ollut. Hyvä päättää, minä lauan enää. Meni sain väärimmän kautta. Siinä oli aika hyvä spinni tuossa. Niin, aika oikea oppina oli. Katsotaan, jos se saataisiin nyt sinne kuitenkin. Aika hyvä. Ei se ihan. No hei. Sovitaan tasapeliin. Otetaan me semmoinen. Vai? Kaikkea hyvä kunnes. Vai keksitäis me tähän joku tota vielä? No sano. Viimeinen. Final challenge. Mikä on semmoinen legendaarinen yleensä olisi? Helppo. Yksinkertainen, nopea. Helppo ja nopea. Niin. Hei. Sitä me ei varmaan oteta. Ei me näin kyllä mitäänkään. Ei. 2000 years late. No niin, lyhyen tuumausta jälkeen päädyttiin ratkaisuun, jossa vapaarikisa ratkaissaan sudden death -periaatteella ylärima kisana. Eli yksinkertaisesti, koska isot voitot on 1-1, niin se kumpi ensin osuu ylärimaa, niin on käytännössä tämän ison haasteen, futishaasteen voittaja. Lähdetään siitä ja sitten saa sen jälkeen sanoa sen, mitä joutuu suorittamaan. Lihaskunto liikkeitä, lähdetään siitä. Joo. Eikö me lähdetään tämäkin KPS? Kumpi aloittaa, okei. Okay. Eli sama periaatteessa kumpi voittaa, niin päättää. Yes. Yhdestä poikki. Yes. Kivi, paperi, sakset. Kivi, paperi, sakset. No niin, anna tulla. Aloita. Kaksi. Se on Arto Vainikainen täällä näin, niin se miettisi, että on strategia. Mulla on tähän. No niin, mulla on tähän nyt ratkus. Okei. Okay. Kivi, paperi, sakset. Get the fuck out of here. No kumpi? Sinä, anna mennä. Anto, me laitetaan tästä ykkösen purkkiin. No, niin joo, hei. Give it to me. Anna mennä. Eihän se ole kuin tohon noin. Ei se ole kuin laittaa. No, laittaa sit. No, tää on mikä alankulmakisa ollut, saatana.
Vittu, meikäläinen kyllä viimeisesti. Tuolla se farssin jälkeen, kun meikäläinen voi. Mä annan yhden pallon vaan anteeksi. Tämä on ei, tämä ei, lähe, se, meikäläisille aivan ei ole, ei ole mitään, tota, niin, ei ole, ei ole seuraavan vuoron ajan. Tämä on nimittäin ylärivassa, katsokaa. Voi jumakkelta, ihan keskelle. Noniin. Nyt ihan oikein. Äijä saa jatkoa elämä, vähän niin kuin Mario Brosissa. Niin kuin. Nyt ei käy selittää. Meillä on tää niinku, matka on mahota. Tää taso ei niinku ihan hirveesti päätä huima. Hivele ja päätä ei huima. Mut nyt tulee ylärimaa. Oh! Se on viimeinen. No. Ei, tätä jälkeen. ei tultu häviämään tänne. Tultiinko me tänne voittamaan vaan häviämään? Tultiin! Pitäisikö se laittaa se... No, katsotaan. Koita nyt saa. Meikänä jäi Ollin korsi. Nyt tää vissi tähdättä tuonne yläkulmaan, sit se meni edes. Kama! Näin! Lai helppous viettää. No tota... Toi vittumainen toi... Toi tota yleisliike. Joo, ei, no, tehdä niitä, sä ei niin, pysty enää uudestaan. Ei niin tota, sen takia saat tehdä niitä 30. Ei jumalalta. Lähetäänkö me tähän me lähet? No niin. Mä eikä voitti. Mun pitää ottaa tää. Ota vaan. Tää nyt tässä ihan kärkeä pois. Tota, niin aamureenit jäi huomiselle Pepo kanssa, niin tota... Joutuu tää jotain tekemään. Se on tämän. Hyvä, että äijä pitää tästä miehestä huolta. Niinpä. 30. 30. Ei, saa suorittaa. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 17. Me voi vikat viimeiset tehdä siukaa yhdessä. Teet 10 vikaa. Niin. Kali. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Ai ai. Come on. Kiitos. Kiitos. Tässä siis jääboksin action jakso numero 1. Testaamme siis kevään aikana erilaisia lajeja. Mä käytän hengestä jopa. Niin tota, erilaisia lajeja. Aloitettiin siis jalkapallosta. Pepo valmistautuu tulevan kesän ykkösen kauteen kovaa vauhtia ja yhteistreenit ovat jo alkaneet. Haluamme kiittää Arttua. Hänet näette sitten kesällä tuolla Lappeenrannan kimpisessä. Ja siellä, jos et ole vielä ostanut Pepon kausikorttia, niin en muuta kuin käydä ostamassa omasi tuolta Pepon verkkosivuilta. Mä katson kun hengistä. Tää on kato, tällaista kun voittaa. Ja antaa kiritukea. Mutta tota, tosiaan näillä meidän haluamme kiittää yhteistyökumppania Stadiumia sekä Adidasta tämän jakson yhteistyökumppanina. Heiltä nämä loistavat Adidaksen kopakengät. Toivottavasti meikäläinen näillä voi tulla sitten vaikka testaille ensi kesänä joku aamureeni tonne ja niin oikealle nurmelle, että miten sitten näillä tota, niin pärjää. Mutta tsemppi Arttu tulevaan kauteen. Kiitokset. Ja tota, otan vaikka tuossa kesäkorvilla sitten joku näköistä välitsekkausta, miten on kausi lähtenyt käyntiin. Kyllä. Kiitos, että pääsit tulemaan tänne paikalle ja otettiin niin sanotusti vähän miehistä mittaa. Tällä kertaa kävi näin. Elämä on. Selityksiä ei tarvii, elämä on ja... Hei. Mennään näille. Kiitoksia tästä. Posin rautiasta lainatakseni. Pakko kysyä, että riittääkö taso?